Tänään olisi tarkoitus yrittää vähän särkeä saada. Tuommoinen punahopea morri pohjasta tai mahasta hopeinen ja selästä punainen. Katsotaan kelpaako. Muutama toukka on, ehkä liikaakin. Särjellä on sen verran pieni suu. Yleensä särki kulkee se 30 senttiä pohja yläpuolella. Yleisimmin toki parvi voi löytyä vähän mistä vaan välillä keveämmällä tälleen niin kuin nyt tuolta välivedestäkin, mutta sellainen perus varma aloitussivyys on se 30 senttiä pohjasta. Mormuskoinnissa tällainen herkkä kärki on melkein välttämätön. Sitten kun alkaa jotain näkyä, niin kuin nyt taisi olla kyllä ahve, niin särki yleensä tarttuu parhaiten silleen, että vähän löystää tota kärkeä alaspäin tärpi hetkellä. Ja sitten kun ensimmäinen tulee, niin sitten yleensä siellä tulee muutama muukin. Hupsista. Sitä vaan pitäisi olla nopea saamaan tuo takas morri otti paikoille, niin ei parvi katoisi. Nyt tuli se ahvenkin sieltä, joka vähän äsken jo näyttäytyi. Ajattelin tehdä purkkikalaa tuossa kotona, umpioida kaloja lasipurkkiin. Kelpaa se pieni ahven siihenkin.